Tänään tutkitaan Corollan rassauskanavalla niin tämmöistä imusarja laittoa, että onnistuisikohan semmoisen saaminen tähän 1.6 moottoriin. Eli autossa on 1.6 moottori alkuperäisellä kaasuläpällä ja tarkoitus olisi laittaa tämmönen 1.8 moottori 1ZZ FE moottorin imusarja ja kaasuläppä tähän. Ja katsotaan miten käy. Tässä on vähän eroja mitä tuossa pikkusen jo tutkin tätä. Eli tää oli valmiiksi irrotettu tuossa. Niin näissä putkissa on vähän eroja. Eli tuolla nämä kaksi on eri paikassa kuin taas täällä olevat. Tuo on sama tuossa. Ja sitten on vielä ylimääräisiä pari, eli niitä varmaan joutuu tukkimaan tai tulppaamaan. Tuolla on tommonen pikkunen vielä. Mutta katsotaan miten käy. Eli osat mistä on nyt kyse, niin tää on Selikasta. Tää on Avensiksesta 2004 1.8 Avensis. Ja tää on Selikan läppä, mikä ihan aluksi ostin, mutta tässä on eri lailla täällä pohjassa olevat putket verrattuna tähän omaan. Ja täällä on tuolla putket lähtee sivulle päin, eli samalla lailla niin kuin tässä Avensiksen läpän pohjassa on. Eli nämä on ilmeisesti jotain vesiputkia, mitkä lämmittää tätä kaasuläppää, että se ei jäädy. Niin otin sitten tämmösen Avensiksen kaasuläpän vielä lisäksi. Ja sitten varulta pari metriä kumiletkua tuohon, että saa noita uusia putkistoja tehtyä. Ja sitten muuta on varattuna. Eli imusarjan tiiviste tuohon kannen ja imusarjan väliin. Ja numero on tuossa. Ja sitten kaasuläpän tiiviste tähän väliin. Niin tuossa on numero, tämän tyyppinen osa. Ja lisäksi vielä, jos tarvii irrottaa tämä pohjaosa, eli tää tyhjäkäynti, otas nyt tuolla, tämä, niin siihen on vielä yksi tiiviste. Ja numero näkyy tuossa. Eli semmoset on varattuna. Plus lisäksi on tää ilmaputki. Tää on Corollan Versosta 1.8 Corollan Verson putki. Ja käsityksen mukaan niin tää oma putki ei sovi, koska se on pienempi halkasijainen kuin tää uusi kaasuläpän tämä mitta. Niin otin tuon Corollan Verson putken, mikä pitäisi käydä. Ja sitten sinne meni osat. Eli katoin vähän ennakkoon tietoja, niin tää ilmanputsarin koppa pitäisi olla sama tässä Corollassa. Tää on farmarimalli ja sitten Verso. Eli tämä pää pitäisi käydä, koska nuo mitat on samat siinä, kun osa on kerran sama. Mutta tässä päässä oli ero ja sitä varten on tää putki hommattuna vielä. Mutta näillä osilla pitäisi päästä ainakin alkuun. Ja näyttää siltä, että mutta loppuu virta tästä kamerasta saman tien täällä pakkasessa, niin voi olla, että kuvaukset jää vähän vähemmälle, mutta koitan kertoa sitten vähän, että mitä ongelmia tässä tuli, tai oliko ongelmia ollenkaan. Eli vähän eroja, mitä tässä Selikan läpässä oli alun perin, niin tässä on nämä vesiputkierot. Täällä on tämmönen hässäkkä vielä täällä päällä. Ja sitten kaasuvaijeri nousee niinku tästä pystysuuntaan. Ja sitten tässä omassa taas vetää täältä sivusta, samoin niin kuin tässä Avensiksessa. Nyt on imusarja otettu irti ja mä pyyhin vielä tän tasopinnan loput puhtaaksi, niin pääsee laittaa takaisin toista imusarjaa.
Eli tässä imusarjassa oli 3 huohotusletkua täällä alla. Ja niille pitäisi nyt katsoa paikat vaan tuohon uuteen imusarjaan. Että voi olla, että joutuu tekemään jotain uusia putkia suorasta tavarasta, että ne saa käymään siihen vaikka tuohon päälle tai miten ne nyt olikaan siinä toisessa imusarjassa. Mutta tommoset 3 sieltä löytyi nyt ja tuossa näkyy hyvin nyt nämä, mä oon tulpannut noin vesiletkut, niin noilla pulteilla, ettei sieltä tule nestettä, niin näkyy nekin hyvin nyt. Eli tasopinta puhtaaksi ja uutta tavaraa kiinni, niin eiköhän se siitä rupea etenemään. Otin tämän uuden imusarjan tähän vertailumalliksi ja katon sitten noita, mitä äsken oli puhetta näistä huohotusputkista, mitkä löytyi täältä vanhan imusarjan alta. Niin tässähän on aika helppo täältä kopalta tulee yksi putki, se menee tähän ja siinä on tommonen iso pää, isoksi muuttuva, tuo on varmaan joku 10-12 milliä, täällä se on 8 milliä tuolla toisessa, niin tässä on sopiva paikka sille, eli tää putki käännetään vaan tälleen vähän mutkalle tosta, niin sen saa siihen laitettua. Ja sitten yksi helppo mikä täällä on, niin on täältä ilman putsarin kannesta lähtee tänne alas tää putki, niin tää otetaan kans tosta ylös ja sitten tässä päällä on sille sopiva paikka. Se voi tehdä tästä uudesta letkusta tai katsoa sitten, että miten tää, kyllähän toikin taipuu tuohon ihan hyvin, että voi laittaa tämän vanhankin tuohon, kääntää vaan noin. Ja sitten jättää tämän yhden, mikä täällä nyt on enää jäljellä, niin jättää sen tonne. Ja tässä imusarjassa on sitten sille paikkaa ottaa tämän letkun pois tosta, mikä nyt on mallin vuoksi laitettu siihen. Eli taisi ratketa aika helpolla nämä kytkennät. Ja sitten nämä vesiletkut suoraan siihen läppärunkoon, kaasuläppään kiinni, niin ei tästä taida jäädä enää sitten kuin yksi, mikä on tää ohut pilli, niin sen mä varmaan sitten tulppaan jollain vaikka kutistesukalla tai jollain tukkoon, että se ei mene ilmaa sieltä, kun sille ei ole nyt paikkaa mihin mennä täällä moottorissa. Mulla on kyllä tulossa semmonen T-haara nippa, eli laittaa jonkun näistä letkuista poikki 8 millinen putki ja siihen tulee sitten 4 millin T-haara ja sen voi vaikka sitten vetää tonne tähän imusarjaan siitä T-haarasta, jos nyt haluaa sen kytkeä vielä, mutta ainakin nyt alkuun, kun mulla ei ole nyt sitä nippaa tässä vielä tullut, niin taidan laittaa ton vaan ihan tukkoon tosta ja katsoa, että onko sillä minkälaista vaikutusta mihinkään. Mutta näyttäisi aika helpolta nyt tää kytkentä noiden putkien suhteet. Et ei muuta kuin osat kasaan vaan nyt. Yksi pitää vielä olla tullut mainittua, niin kun nämä on purkuosia, niin tämmönen pikkunen peltinippa piti tehdä tohon. Se on joku tuki tähän saumaan, että kun tää on auki tää, niin tommonen pieni rauta piti tehdä. Siinä on 25 milliä tää reikäväli, niin se oli aika helppo tehdä. Sopivan paksua tavaraa vaan, niin se varmaan kestää tuolla kasassa tuo imusarja. Se on yleensä varmaan ensimmäinen osa, mikä lähtee jonnekin, kun puretaan näitä jossain purkaamolla, niin häviää tuo osa tosta. Niin. Mutta onneksi toi on tommonen yksinkertainen peltilätkä, niin se on helppo tehdä. Aika helposti meni nämä huohotusletkut tähän uuteen imusarjaan.
Eli yksi meni täältä, jäi tänne alle, missä se olikin, ja sillä löytyi paikka suoraan. Ja sitten tää ilmanputsarin kannesta tuleva letku, niin se tuli tähän päälle. Ja tää viimeinen 3. letku, niin tän ehkä voisi tehdä uusiksi siten, että kun täällä päässä on tämmönen pieni, ilmeisesti 8 milliä lähtö, ja tää toinen pää on tämmönen isompi, varmaan joku 12 milliä tai 10, niin laittaa semmosen, tai tekee useammasta letkunpätkästä ton yhden putken, että katkaisee putken, laittaa semmosen laajennuksen ja sitten voi jatkaa paksummalla, isommalla putkella tänne sitten tähän imusarjan puoleen. Niin toi näyttäisi nyt niin kuin ainoalta semmoiselta asialta, että voisi tehdä vähän paremmin vielä. Mutta jatketaan taas, laitetaan imusarjaa paikalleen, tai siis kaasuläppää imusarjaan paikalleen ja nämä vesiletkut kiinni sinne läpän pohjaan ja sitten liittimet kaksi kiinni ja sen jälkeen niin pitää ruveta suunnittelemaan tätä kaasuvaijeria, että kuinka se käy siihen uuteen vivustoon sitten, että onko siinä vielä jotain askartelemista, mutta tähän asti mennyt ainakin helposti. Nyt tuli ensimmäinen semmonen pikkuinen ongelma, eli tuon toisen pienen ongelman lisäksi, eli tämä vesiletku, mikä on tuossa, niin se on vähän liian lyhkäinen, mutta se nyt on normaali kumiletku, että sen saa kyllä helpostikin tehtyä. Ja eikä tämäkään toinen ole mikään paha, mutta tämä on vähän niin kuin lyhkäinen tämä johto tähän liittimeen. Eli kaasuläpän asentoanturi liitin, niin mä koitan nyt silleen, että otin jo tästä irti tämän johtosarjan kannakkeen ja sitten tuossa päällä on tuo rauta, mikä nyt on se kannakkeen pitäjä, tai niin kuin tämän johtosarjan pitäjä tuossa. Mä otan kokonaan sen pois, että tää pääsee tää johtosarja vähän alemmas tuosta menemään. Vähän alemmas pääsee menemään tosta, niin jos se sitten riittäisi toikin johto, ettei tarvitsisi ruveta tinaamaan senttiä lisää siihen. Eli tommosesta olisi nytten kiinni nyt tää homma, että muuten tää olisi enää vaijeria ja ilmaletkoa vaille tää homma, mutta katsotaan miten ton johtoliittimen kanssa käy. Nyt olisi laitettu kaikki tavarat kiinni, mitä on irroteltu, ja ton sähköjohdon tai liittimen sai just, kyllä se aika tiukka on, että olisi kyllä ihan hyvä saada se jatkettua. Toi mitä näytin täältä, sitä nyt ei näe kun on pimeätä, mutta se rautajuttu, niin sehän ei lähtenyt irti. Se oli ton polttoainekiskon kanssa yhdessä, että sen mä väänsin vaan sitten suoraksi tonne alas ja sen johtonipun sai sitten sillä tavalla alemmaksi ilman, että irrotti sen rautajutun sieltä sen kannakkeen pois. Ja sitten tässä tuli laitettua tuo ilmaputki, niin sekin on aika lyhkäisen oloinen. En tiedä onko ne normaalistikin noin, mutta kyllä se just siihen meni. Ja sitten viimeisenä vaijeri, se piti näistä kannakkeista irrottaa, 2 kannakkeesta, että se just ylti tähän paikalleen. Ja tää on siltikin ehkä vähän tommonen lyhkäinen, mutta kyllä se saattaa on vähän tiukka tää mutka tässä, mutta saattaa toimia. Kokeillaan. Enäähän tässä ei ole kuin ensimmäinen käynnistys tällä osakokonaisuudella. Nyt en ole akku irrottanut. Se voisi olla ihan
että irrottaisi sen, että se niin kun toi boksi nollautus tuolta ja se alkaisi ainakin sitten opettelemaan tota käyntiä, mutta kyllä se ehkä saattaa ruveta opettelemaan sitä nytkin, kun laittaa vain käyntiin. Katsotaan mitä tapahtuu. Elikkä autoon sisällä. Missähän mulla on auton avaimet? Mun pitää etsiä vielä ne avaimet, niin saadaan tää käyntiin. Palataan asiaan kohta. No niin, nyt löytyy avaimetkin. Ne oli tossa penkillä tavaroiden alla ja katsotaan mitä tää sanoo. Ensimmäinen käynnistys. Sehän lähti ilman mitään ongelmia. Laitettiin takaluukkua auki, että palaa toi valo tossa, mutta oven merkkivalo. Tyhjäkäyntikin on hyvä. Auton moottori on taas jäähtynyt. Se on varmaan sama nyt taas kuin toi -2 ja kello on 2:05, eli ton verran aikaa meni tässä värkkäillessä. Mitähän se oli 12 kello tai jotain, kun aloittelin. Antahan käydä nyt, että lämpimäksi, niin katsotaan mihin se asettuu taas toi tyhjäkäynti tosta, kunhan saavuttaa ton normaalin lämpötilan. Joo, eli nyt taas toi moottori lämmin, mutta toi kierrokset huutaa vielä tuolla niin kuin olisi kylmä kone. Elikkä koitin kaasuvaijeria löysyttää, että jos se olisi jäänyt tiukalle tuossa äsken asentaessa, mutta siitä ei ollut kyse. Joten mä epäilen, että se pitäisi säätää sitä tyhjäkäyntiruuvia. Ja koitinkin tehdä sitä. Mutta tossa on toi tyhjäkäyntiruuvi tuolla. Niin se on semmonen katkaistu ruuvi ja toi on ajan kanssa nyt hapettunut tuohon kiinni toi nysä. En tiedä, saisiko vielä luppapihdeellä koitettua sitä pyörittää vähän. Mutta jos ei muu auta, niin täältä toiselta puolelta, mistä se ruuvi tulee, niin vähän sitä koittaa viilalla vaikka lyhentää sieltä viilaamalla, niin se sitten tippuisi toi tyhjäkäynti normaaliin. Mut sitä ennen mä vielä teen silleen, että irrotan tän akun ja katon, että jos se vaatii toi boksi ton akun irrottamiseen, että se alkaa niinku resetoimaan sitä uudestaan. Tai resetoi ton boksin ja sen jälkeen opettelee ton käynnin uudelleen. Katsotaan eka se homma ennen kuin ruvetaan viilaa mitään. Nyt tää on ollut jonkun 5 minuuttia, 10 minuuttia, niin akun kenkä irti ja tossa kävi vähän välipalaa syömässä, niin rupesin miettimään, että tyhjäkäyntiin, niin tää tyhjäkäyntiventtiilihän se säätää sitä tyhjäkäyntiä. Ja muistaakseni toi kaasuläppä oli kyllä kokonaan kiinni, että välttämättä se ei tosta ruuvista nyt ei johdu ollenkaan, että se on enemmänkin tosta venttiilistä ja sen venttiilin avautumisista. Et katsotaan mitä tää nyt sanoo, kun laitetaan käyntiin taas, että virrat on käynyt kokonaan pois ja että jos se olisi sillä ruvennut resetoitumaan. Ei ainakaan vielä mitään eroa. Lämmöt on vähän laskenut tossa sillä väliin. On taas käydä taas vähän aikaa, että lämpiä. Joo, eli vika korjaantui tässä käydessä. Mä muutaman kerran annoin kaasua tälle ja se alun perin oli tuolla 1800 se tyhjäkäynti vielä. Ja muutaman kerran kun tässä tälle on vähän ryntäyttänyt, niin se on siitä ruvennut rauhoittumaan toi tyhjäkäynti. Että
se varmaan nyt opettelee sitten käyntiä. Et ehkä se tuolla ajamisella sitten korjaantuu tääkin korkea tyhjäkäynti näin aluksi. Mut ainakin tässä vaiheessa näyttäisi menneen tää homma ihan hyvin. Että kohtuullisen kivuttomasti nuo kaikki osat kävi. Vähän pientä parantamusta siinä on tossa noissa putkissa ja näin. Ja tuli muuten vielä yksi juttu mieleen tässä, että siellähän on muuten se 4 millin putki vielä vapaana ilmavuotoa tekemässä, että sehän se saattaa aiheuttaa tyhjäkäyntiäkin tässä. Et täytyy vielä tukkia se reikä sieltä, niin jos tää sitten olisi täydellinen tää homma, mutta yllättävän hyvin se toimii näin niin kuin pienellä ilmavuodollakin. Joo, eli tässä tuli vähän hoppuiltua, niin unohtui yksi paikka kokonaan laittamatta, eli tää nippahan on vielä auki tossa, niin tuolta varastosta kävin letkun pätkän ja siihen ruuvin päähän, niin pistetään tää tuohon tulpaksi, niin jos ne enimmät ilmavuodotkin siitä loppus. Samalla käännetään toi jonnekin toiseen suuntaan, niin ei jää tuohon kaasuvajeri väliin missään vaiheessa. Eli noin. Toivottavasti se ei rämise siinä. Mutta kuitenkin kokeillaan taas. En tiedä pitääkö se taas irrottaa tuo akun kenkä, että se oppii uudelleen taas käymään, mutta kokeillaan ensin ilman irrotusta. No nythän se käy nätisti. Eli tämmönen projekti tällä kertaa. Pikkusen tuli mokailtua ja opeteltua ja näin, mutta kiitoksia kun katsoit videon. Ja tämmönen hommahan onnistuu näihin vanhempiin E12 korin Corolliin, missä on vaijerikaasu, eli noin vuosimalliin 2004 asti. Että jos itseä alkoi kiinnostaa tämmönen homma, eli 1.6 ja 1.4 bensakone Corollat, niin ilmeisesti pitäisi teho vähän nousta, kun laittaa 1.8 moottorisesta Avensiksesta tai Selikasta tai taitaa olla Toyota Corolla Versossakin näitä samoja osia, niin semmosista purkuosista kun laittaa omaan autoon osat, niin ilmeisesti pitäisi vähän tehon nousta. En ole varma, kun ei ole kokemusta vielä enkä ajanut tälläkään, mutta ainakin YouTube-videoiden perusteella, niin mitä on kattonut, niin näin on tullut näin on tapahtunut ja ihan penkitettykin on, niin noin 20 hevosvoimaa pitäisi olla muutos. Kiitoksia kun katsoit videon.